Akaki rupesi tarkastelemaan takkiaan kriittisesti. Mahtaako siinä olla puutteellisuuksia? Muut sanoivat sitä loimeksi. Sen verka oli kulunut ja kaulus pieneni vuosi vuodelta. Se oli käynyt harson ohueksi. Tätä kaikkea katsoessaan Akaki osui kauppaan. No päivää. Mitäs miehellä olisi asia? Onko takki mitä? Onpas kauhean näköinen takki. On niin kulunut. Otetas kuule pois. Kokeepas minkälainen se on oikein. Täällä olisi hyviä takkeja. Oikein hyviä takkeja. No tämähän istuu hyvin. Liian iso. No sitten kokeillaanpas toista takkia. Annetaan vähän kalliimmisen kokeilla, niin jos onko sitä kalliimman? Joo, kokeillaan sitä. Hyvä. No niin, kokeilepas tätä nyt. Niin, no tämähän istuu. Väärän väri. Vääränvärinen. No mikä? Eikö punainen sovi miehelle? Oikein hyvin sopii. No yksi meillä olisi vielä semmonen hyvä takki. Katsotaanpas tämä viimeinen vielä täältä. Tää on nyt kallista se varmaan. Joo, kyllä. No niin. No niin. Ja tämähän istuu kuin valettu sulle. No Oikein joo, hieno. tämä on hieno. Eikä maksa kuin 500 ruplaa. Kauhea hinta. Älä syö niin paljon. Älä syö. No sulla jää ruokaa rahaa. Kävele töihin. Osta halvemmin. Sinä on vähän varannut vielä. Niin kauhusköyhä virkamies. Minä otan tämän. No joko olet päätökset tehnyt. Joo. Sinä otat sen. Hyvä valinta. Joo, Oikein hyvä valinta. Tämä on oikein hyvä kuule sinulle. Oikein hieno. Oikein hieno. Hetkinen, kuka hän on? Akka. Akaki, hetkinen. Oletpa sinä tyylikkään näköinen. Onko sinulla uusi takki? Joo. Voi, katsokaapa. Eikö olekin? On hieno takki. Hienon näkö. Eikö ole? Katsokaapa, siinä on kultaiset napitkin. Tosi Todella tyylikkään näköinen on. Sopii tosi ja hiatkin on sopiva. On hieno. On, kaikki on hienoa. On. Väri No on niin, hieno. täällähän on jo miehen näköinen mies. Mitähän jos niin mitä te muut työntekijät tykkäätte? Eikö se ole Akakin nyt komea? On kyllä todella komea. Eiköhän pidetä juhlat Joo, Oikein hieno takki. Oikein hieno. Tosi hieno. Joo, sä nyt ensin. Kyllä tämä on. Haluaisiko joku toiselle sopittaa? Oikein hieno. Oikein hieno takki. Kokeilepas sitä. Kato. Oi, että Oikein hieno. Oikein hieno. Tosi hieno. Oi, anna mäkin koitan sitä. Oikein hieno takki. Voi että kun tää on upea. No, kyllä sopii sullekin. Oikein hieno. Se on hieno. Minäkin haluan kokeilla. Sinä kanssa, no niin, oi kun hieno. Oikein hieno. Kyllä tuo taitaa olla iso ihan. Ei juuri sopiva minulle. Oikein hieno takki. Se on oikein upea. Annapas kun minä haluan kokeilla tätä. Akaki, missä sun takki on? Takki on viety.
Akaki, onko sun takki hävinnyt? Joo. Sun täytyy mennä poliisille. Kap, kap. Kap, kap. Kap, kap. Kuputtiko joku? Joo. Oi. Päivä. Päivä. Mitä te täällä teette? Takki on viety. Anteeksi. Takki on viety. Takki on viety. Aha. No, mikä teidän nimenne on? Akaki. Anteeksi. Akaki. Akaki. Jaha. Akaki ja takki on viety vai? Jaha. No, missä olosuhteissa se on viety? Juhlissa yöllä. Yöllä juhlissa. Selvä. Että tämmöisillä pikkuasioilla te vaivatte niin kuin poliisilaitoksia vai? Kuulkas. Mulla on kyllä paljon tarkempia tekemistä, kun jahtaa näitä takkia ja kun on viety yöjuhlissa. Että mä ohjaan teitä niin kuin poliisipäällikölle sitten. Tulkas mä näytän teille. Ihan vaikka tänne niin rappusia vaan just. No niin, olkaa hyvä, tässä on oli. Ja onnea matka. Kap, kap. Ah. Kap, kap. Isä. Mitäs teidän asia koskee? Takki on viety. Olinkohan minä oikein? Takki vietiin. Etkö tiedä kuka minä olen? Tänne ei tulla vaivaamaan poliisipäällikköä pikkuasialla. Terve. Moi. No moi. No hei hei. Päivä. Päivää. Onko sulla hieno takki? Jos olekin, No töisinpä. jotain tuttua. Onpa tyylikäs. Oikein hieno takki. Jos ole yöllä löytyy. Eikö tämä niin Jossain on nähnyt kyllä. näyttävä nakakin Ei takki? kai. Onko se Akakin takki? Niin. Ei sunkaan. Kyllä se on minun takki. Oi, minun täytyy nyt lähteä hoitamaan pari asiaa, että Se on Akakin takki. No niin, varmaan onkin. Kyllä minun täytyy mennä kissa Voisitteko ruokkimaan. antaa sen? Kiitos. Hei, kun sovitetaan sitä. Sovitetaan, joo. No niin. Miten se nyt pomon päällä on? Joo, kyllä tää on Ihan ihan... vähän erikoista on kyllä. Joo. Oikein hieno se on. Joo, tämähän on Oikein se Akakin takki. on Eiks niin? tyylikäs. On. Oikein Ja tyylikäs. on varmaan Akakin. Hieno takki. Joo, Kyllä. kyllä on. Ja näin päättyi meidän tarinamme. Aivan odottamatta, aivan yllätyksellisesti. Kaupungissa alkoi kiertää huhu, että viraston korkea-arvoinen johtaja onkin päällystakkien varastaja. Pian alkoivat myös viraston muut työntekijät kunnioittaa Akaki Akakievitsin omintakeista hahmoa, hänen arvokasta päällystakkia sekä ennen kaikkea miehen nöyrää asennetta työhönsä. Kiitoksia. Otetaan yksi kunnollinen, kun tulee apua.
kolmas.